Sä vähän tykkäät katsella enemmän kuin muut noita tähtiä, oliko näin? Kyllä, sinä kaikki tiedät. No mulla on tänne annettu, en mä muuten. Totta kai mä tykkään vähän onkia taustatietoa, niin. Kyllä, mulla on kaksi koulutusta, yksi teknillinen ja toinen astrologissa. Joo. Ja Suomessa minä noin 5 vuotta harrastan teatteria. Joo. Voi sanoa, että Suomi ihan selvästi ja äkkillisesti muuttui mun kohtalo. Te olette molemmat, voisiko sanoa tässä näyttelymaailmassa, niin huumoripuolella ja alalla olleet. Miltä se tuntuu nyt aika tällaista vakavamielistäkin sarjaa tehdä? Kyllä, se toi huumori ei ainakaan sovinnut tähän sarjaan. Tohon sarjaan. Joo, kyllä se oli niin vakava juttu, draama. Että draama, joo. Että niin paljon kohtaloita ihmiselämiin. Totta kai joo. Ja siitä tulikin mieleen, kun mä oon katsonut tätä sarjaa, niin se on aika aito. Että se ei nyt ihan dokumenttia, mutta siis todella aidon tuntuu. Onko teillä tekijöillä sama tunne? Minä itse pyrkin tehdä, se on kuin dokumentti, elokuva. Ja se vielä, että me ollaan käyty ihan oikeassa pakolaiskeskuksessakin, että katoimme siellä ihan oikeat ihmiset ja ihan oikeat elämätkin. Joo. Että kyllä meillä on jonkinlaista tietoa siitä, miten on olla pakolainen. Joo. Tätä piti kysyä vielä tuossa. Kun sä tähtiä Ruslan katselet, niin sieltäkö tämä Tatjana löytyi? Sieltäkö tämä tie löytyi siis Tatjana luo? Uskotko siihen? Mä en usko. Aha. Mä tiedän. Selvä. Tämä on faktaa siis. Tässä sä tiedät tämän. Joo. Teillä on myös yksi lapsi. Joo, meillä on tätä 5-vuotias poika. Hyvää äitienpäivää. Kiitoksia vaan. Miten te vietätte äitienpäivää? No, perinteisesti Venäjällä ei vietetä äitienpäivää. Ehkä pari vuotta sitten tuli semmoinen käytäntö, että kyllä. Aha. On 8. maaliskuuta. 8. maaliskuuta on joku tärkeä päivä siellä. No, se on naisten päivä, jolloin myös äitien päivä vietetään. Että silloin miehen pitää tuoda kukat ihan kotiin. Niin sanot, niin. Mä oon kuullut, että ei tule ruokaa, onko se niistä? Jos ilman kukia voi tästä ongelmaan. Okei. Okay. Nyt voitaisiin ottaa tuo herra Joel Hallikainen vaikka lavalle ja mielellään kuunneltaisiin hänen kappalettaan Tyttö pieni.